Joku nainen, kela on tissit. Onks sä siellä vielä? Ai niin, mä laitan vaan vähän noita musiikkeja. Syöksä sä muroja? Kuulostaa muroilta. Nää tanssii kaikki tanssitaan yhdessä tanssista. Tanssi jumalten kanssa. Ai, mitä? Kato, kun Ransu heittää vähän settiä. Se on vielä se jättiläinen lovi. Juoksi tarku. Nyt kuolen muuten minä. En kuolekaan. Uis! Mitä helvettiä! Hullu mies! Ei, kaikki hötkä kiskuun. En halua tanssia tähtien kanssa, enkä mitään. Vie mun tappo, ota kaikki, syö pois. En ois halunnut tappaa sitä muuta. Nauski tähän kohta tai viisasta ja järkevää, kun mä hiilaan tää. Juoppa. Jaa. Nyt lähtee. Nyt toi on miu. Kato. Hyvä, hyvä. Keskellä. Hei, niillä tulee toi iso mölli. Iso mölli tulos tai toi, mikä toi on talo joku. Saatana. Älä nyt siellä kuule posu. Ihan rauhassa. Mitäköhän tuli taas yritti? Vittu tapaa täällä porukkaa vaan. Mä tapaavat kaikki. Se oli kyllä aikamoinen matsi. Kiki. Mä voi vittu, jos mä sammuttaa tän taas aina. Se oli semmonen peli, katsotaan joskus suosiksi, hei.